Tomi Kihulta, TKI ja biomekaniikan asiantuntija. Pitkä ura Kihulla. Siinä esittely lyhyesti. Tästä musiikin hyödyntämisestä urheilussa niin pari juttua. Katsotaan minkä asti päästään. Ja, on vähän liikaa slideja, mutta mennään näiden mukaan. Eli tässä sisältö on kaksi tavallaan erillistä. Vähän niin kuin on yksittäinen tutkimus, joka oli minun henkilökohtainen kiinnostuksen lähde tälle asialle aikanaan. Ja sitten on tämä tämmöinen review-artikkelin yhteenveto. Ja aikaa ei ole tullut käytettyä niin paljon, että tämä on pikkusen sekainen, mutta kyllä sieltä nyt varmaan jotkut ajatukset tulee selväksi, mitä tässä niin ainakin tässä review-artikkelissa on tehty. Lähtökohtaisesti monet varmasti uskoo siihen, että intuitiivisesti että urheilulla voisi olla joku yhteys musiikkiin. Ja semmoista tutkimusnäyttöä on loppupelissä aika vähän niin näistä jutuista. Ja alkuun muutama varoitus, että mulla ei ole minkäänlaista tuon taivallista tutkimuskokemusta tästä aiheesta, että tämä tulee ihan puhtaasti näiden kirjallisuusjuttujen kautta. Ja käännökset mahdollisesti diosaan ontuvia, kun ei välttämättä kaikkea näitä termejä ymmärrä. Ja sinällään kaikissa lauseissa siellä on alkuperäisessä artikkelissa ehkä näin konditionaali. Se saattaa olla näin, että semmoista ehdotonta totuutta eivät tee sinä artikkelit kerro. Ja viimeinen ei oikeastaan liity mihinkään, mutta se vaan pitää sanoa. Tämä ensin tämä David Merrellin tämmöinen tutkimus, mikä minua kiinnosti mikä sai opiskeluaikana kiinnostumaan tästä aiheesta jollakin tavalla, on tämmöinen Music Mice and Mazes, joka voitti jonkun osavaltion lukion tiedekilpailun. Tämä ei ole varsinainen tutkimusartikkeli, ja kun tämä on tehty vielä ennen internet-aikaa, niin tästä ei löydy ihan semmoista selkeää viimeisen päälle mitään artikkelia, mutta siitä löytyy kyllä video YouTubesta. Eli mitä tässä tutkittiin, tämä David, mitä hän tutki, niin hän pisti hiiret tekemään labyrinttitehtävää ja sitten ne harjoitteli sitä ilman musiikkia, kuuntelemalla klassista musiikkia eli Mozartia tai thrash metallia eli Anthraxia silloin. Ja 24 hiirtä per ryhmässä ja 10 tuntia musiikkia taisi olla viikossa ja harjoittelua 3 kertaa viikossa 3 viikon ajan. Ja lähtötaso niin kun tuonne labyrinttiin mennessä niin oli jotakin 10 minuuttia näillä hiirillä. Ja tuolla alalla toi YouTube-linkki, jos jota kiinnostaa katsoa se. Siinä on tämmöinen niin seminaariesitys tämän kaverin pitämänä. Ja mitä se löysi tuloksena tämmöisen tutkimuksen perusteella oli, että ne, jotka musiikkia kuuntelematon ryhmässä paransi 5 minuuttia, eli noin 50%, ne, jotka kuunteli klassista, paransi 8 minuuttia, eli yli 8 minuuttia, eli 70%, ne, jotka kuunteli thrash metallia, niin heikensi 20 minuuttia, eli miinus 200%. Eli siinä niin tavallaan vielä sitten se, että tämän parannuksen lisäksi niin siellä toisen viikon kohdalla se rupesi klassinen puremaan hiiriin ja ne rupesi tulemaan paremmin. Eli selkeästikin klassisella musiikilla oli positiivinen vaikutus ja thrash metallilla negatiivinen. Ja johtopäätös oli hänellä tietysti, että raskas rock tuhoaa ajattelun että näin oli hänen niin kuin yhteenvetonsa. Mutta pitää muistaa, että siihen liittyy vielä se asia, että klassista musiikkia kuunnelleet hiiret, kun ne sitten pyrittiin palauttamaan takaisin sinne eläinkauppaan tai jonnekin, missä niitä pidettiinkin, niin pistettiin semmoisen koppaan ne 24 hiirtä, niin ne, jotka kuuntelivat sitä klassista musiikkia, niin ne käyttäytyi rauhallisesti laitettaessa ne yhteen. Ja sitten taas näitä thrash metallia kuunnelleet, niin niitä ei voinut laittaa yhteen, koska ne rupesi tappelemaan keskenään, ne olisi niin kuin tappanut toisensa raadelleet. Niin niistä tuli hyvinkin aggressiivisia näistä että ne pitää semmoinen 3 viikon rauhoitusjakso, että ne pystyy niin kuin laittamaan samaan tilaan. Eli siinähän se tarkoittaa sitten ehkä urheilun kannalta, minä aikanaan ajattelin sen näin, että tietysti semmoiset lajit, missä ajattelu on niin kuin tärkeä, niin niissähän niin kuin tämmöinen klassinen musiikki voisi olla niin kuin paikallaan, että sitä päätöksentekokykyä ehkä niin kuin peittäräisi. Mutta onhan meillä tietysti näitä lajeja, joissa ei niin kuin hirveästi aivoja tarvitse, jossa lähinnä tönitään ja tapellaan tuolla, niin siellä nyt ehkä sitten taas se aggressiivisuus voi olla ihan paikallaan. Että mä ei ole taas yksiselitteistä, että toinen olisi parempaa kuin toinen musiikki. Tämä oli se taustatutkimus, mikä minun aikanaan ihan oikeasti silleen, että tämä on ihan mielenkiintoista, miten sitä musiikkia voisi käyttää urheilun ja siihen liittyvien asioiden manipuloinnissa. No tätä
Journal Clubia varten katsoin tämän yhden review-artikkelin, jonka löysin tuolta, eli Terry et al. Musiikin vaikutukset liikuntaan ja urheiluun Meta-Analytic Review. Ja siitä johdannossa ensin kerrottiin että musiikki on lisännyt suorituskykyä, on löydetty tämmöisiä niin voiman ja tehon, kestävyyden kuin työtehon suhteen on yksittäisiä tutkimuksia, jotka ovat osoittaneet, että sillä voisi olla niin kuin positiivisia vaikutuksia suorituskykyyn. Ja kuten huomataan tuosta ensimmäisestä, niin ensimmäiset tutkimukset on tehty jo aika kauan aikaa sitten, yli 100 vuotta sitten, että mistään uudesta asiasta nyt sinällä ei ole kysymys, mutta tavallaan tämä on niin kuin se lähtökohta, että ainakin yksittäiset tutkimukset tätä positiivista vaikutusta ovat pystyneet osoittamaan. Ja sillähän he ovat lähteneet sitten varmasti tätä reviewta tekemään. Ja näitä mahdollisia etuja on musiikista on tämmöisenä palautumisen edisteinä. Se aiheuttaa erilaisia fysiologisia muutoksia, että se ei jää pelkästään niin kuin tavallaan aivojen sisälle. Urheilijat käyttää tietysti hyvinkin paljon musiikkia eri tavoin rentoutuakseen ja virittäytyäkseen suoritukseen. Ja sitten tässä urheilutapahtumissa on aika paljon tämmöistä musiikin tuomaa jännitystä, patriotismia ja niin kuin, tunnelman nostattamista katsojien keskuudessa. Vaikutukset musiikissa on tietysti, niihin vaikutukset riippuvat monista tekijöistä, näistä musiikillisista, henkilökohtaisista, tilannesidonnaisista tekijöistä. Että tämä on tietysti hyvin monisäikeinen ja monelta kantilta voidaan tätä asiaa lähestyä. Että tämä yksilöllisyys täällä tietysti aina taustalla on olemassa ja nämä tilannekohtaiset asiat erilaiset. Ne on listattu siinä slaidilla. Sinällään tässä reviewssa niin käsiteltiin tätä asiaa, ne jaettiin vähän niin kuin 3 eri osa-alueeseen nämä musiikin mahdolliset vaikutukset näihin fiilisasioihin, tunteisiin, sitten tämmöiseen koettuun kuormitukseen niin kuin suorituksen aikana ja sitten itse tuohon suorituskykyyn jotakin kosketuspintoja. Ja tuolta kirjallisuuskatsauksen puolelta siinä fiiliksistä kerrottiin että se on tietysti tämä vireystilan hallinta ja tunnetilojen saatelu on se yksi yleisimmistä musiikin käyttötarkoituksista urheilun saralla ja luonnollisesti tämmöinen nopea musiikki stimuloi ja aktivoi ja se aktivoi myös näitä fysiologisia reaktioita, että se ei ole pelkästään niin kuin tunnetason asia. Ja toisaalta taas rauhallinen musiikki tietysti rauhoittaa ja vähentää tämmöistä sympaattista aktiivisuutta, että sielläkin on tietysti myös mukana tämä ihan tämmöinen fysiologinen aspekti. Ja noihin tunnekokemuksia tunteisiin liittyen, niin on hyvin semmoinen niin kuin normaali ihmisen tapa, että nämä meidän reaktiot niin kuin tahdistuvat siihen musiikkiin, mitä me kuunnellaan. Ja se on ihan tämmöinen niin kuin luontainen reaktio. Ja on hyvin tämmöinen yleinen suurin osa ihmisistä tykkää, että esimerkiksi korkean intensiteetin harjoituksessa niin musiikin tempo on korkea, niin silloin tykätään siitä. Että se on aika semmoinen niin kuin universaali, että se on meillä kaikilla samanlainen. Ja samalla tavalla kun tietysti on, niin kun se liike menee siihen musiikin tempoon, niin samalla tavalla aivoalueella on taipumus mennä siihen musiikin rytmiin mukautua. Ja tätä voidaan tietysti tätä musiikkia sikäli käyttää osana alkuveryttelyrutiinia ennen suoritusta, joko nostamaan tai laskemaan virettilaa riippuen, mikä se tavallaan se virettilan muutoksen tarve on. Noihin tunnekokemuksiin ja tunteisiin liittyy myös tämä, että tämä on niin kuin musiikkiin vähän niin kuin ehdollistutaan niin kuin monen muuhunkin asiaan, että se yhdistetään helposti johonkin negatiiviseen tai positiiviseen tunteeseen. Joku tietty kappale saattaa assosioida erityisen miellyttävään fyysiseen kokemukseen. Se tavallaan siirtyy sitten myös siihen, kun sitä suoritetaan sitten uudestaan. Ja varmasti monella on ihan meilläkin kokemuksia, että meillä on joku kappale, joka on jossakin kohdissa soinut sillä tavalla, että on ollut hyvä fiilis. Ollaan oltu tanssilattijoiden kuninkaita tai jotain muuta vastaavaa. Sitten näihin kuormituksen kokemukseen.
Eli tässä niin kuin tavallaan se ajatus on, että se niin kuin, tavallaan se kokemus tulee täältä niin kuin hermoratojen kautta, ja sillä hermoradolla on semmoinen tietty aistileveys, että ne pystyy vain ottamaan tietyn verran niin kuin, impulseja kuljettamaan ja viemään toiselle, niin se tavallaan tämä musiikki ottaisi osan niistä impulssileveydestä, kaistaleveydestä, eikä kaikki jää sille niin kuin tavallaan sille musiikin aiheuttaa, eikö tuon liikunnan aiheuttamalle kärsimykselle. Eli ne niin kuin vaimentaisi tätä fyysistä palautesignaalia. Ja mikä on tietysti osittain kaikkea liikuntaa vasta, että juoksumattohan on keksitty aikanaan vankien vähän tämmöiseksi niin kuin kidutusvälineeksi, että liikunnanhan pitää tuntua pahalta, että onhan tämä nyt vähän kereettinen ajatus ruveta tekemään sitä paremman oloista. No sitten kun fyysinen intensiteetti kasvaa, niin se saattaa olla, että se musiikin kyky hillitä sitä niin kuin vähenee, koska se tietysti aiheuttaa suuremman impulssin. Ja toinen tämmöinen, ehkä sitten tämmöinen fysiologinen alue on, tai tämmöinen selitys tälle koko vähentävälle efektille on tämä, että se niin kuin tuolla etu- ja keskialueiden välistä, niin kuin, niiden välistä kommunikaatiota niin kuin heikentäisi. Ja se vähentäisi sitä kuormitustietoisuutta. Se on taas näitä niin kuin fysiologisia selityksiä. Sillä taustalla tämä on ainakin spekulatiivisella tasolla. Ja on niitä osittain aivotutkimuksella tutkittukin. En osaa nyt muista ulkoa, mikä tämä Bigliassin kyseinen tutkimus oli. No, suorituskyvystä ihmisillä on tosiaan siis taipumus muokata liike musiikin rytmiin, että se on hyvinkin tämmöinen evoluutiospsykologinen homma. Ja sehän on näkynyt kaikissa tämmöisissä jo primitiivisissä heimot, niin nehän tanssii kaikki, ne lähtee musiikin mukaan. Kaikki sotilastoiminta on aikanaan ollut marssimusiikkia. Sitten on tietysti urheilussa on ihan normaalisti urheilusuorituksia, ja onhan meillä tietysti näitä muutamia lajeja, joissa se musiikki on ihan keskeinen niin kuin elementti siinä itse lajissa. Ja sitten tämä musiikin lisääminen niin saattaa tehottaa tätä liikkeen taloudellisuutta, että siihen on tietynlaisia osviittoja tai todisteita, ja niitä tuleekin tuossa vähän myöhemmin myös vielä esille. No sitten noista rytmisistä vasteista vielä sen verran tuossa itse reviewssa tuli, että tietysti tämä teknologiakin tällä takana kehittyy, että on tietysti sitä musiikkia voidaan tehdä niin kuin synkronisti niin, että pistetään musiikki ja se musiikki ohjaa sitten sitä, että se rupeaa menemään siihen johonkin rytmiin. Mutta toisaalta voidaan myös nykyisin tehdä ne niin päin, että tavallaan se musiikki, mikä taustalla tulee, niin tulee sen rytmin mukaan, mitä sinä itse liikut. Että tietysti tämä teknologia tällä taustalla kanssa kehittyy koko ajan, että voi niin kuin tutkimusasetelmallisesti tehdä erilaisia kokeiluja. No, sitten tässä reviewssa itse, että kun nämä oli niitä niin kuin taustajohdantoa siihen, niin kuin mitä kirjallisuudessa oli kerrottu, ja sitten tähän, että millä tavalla tämä itse reviewun meta-analyysi tehtiin, niin sen menetelmistä, että siinä nyt lähinnä käytettiin tätä tämmöistä viitekehystä, jossa on tämä fysiologiset, psykofysiologiset ja psykofysiologiset ja puhtaasti fysiologiset aspektit, niin kuin, että niitä tarkastellaan ja miten se sitten tuo suorituskyky kanssa sillä niin kuin mahdollisesti paranee. Ja hirveästi olivat etsineet artikkeleita kovan ison määrän, niin kuin ne aina tehdä näissä reviewissa, ja lopulta sitten käteen jäi tuo 139 tutkimusta. Että sillä perusteella eihän se loppujen lopuksi määrä kovin iso, erityisesti kun tässä tehtiin aika paljon erilaisia tilastollisia analyysejä, niin kuin vertailuja. Ja nämä olivat niitä raja-arvoja, mitä ne käytti näihin tilastollisiin taustavertailuihin, eli musiikin tempo, että onko se hidas vai nopea, niin se oli tuo 120 biittiä minuutissa. Liikkumisen intensiteetti, oliko se matala vai korkeata 70, oliko aktiivista vai ei-aktiivista liikkuja niin 3 kertaa viikossa raja-arvona. Sitten näitä erilaisia tilanteita, että käytettiinkö sitä musiikkia ennen suoritusta, synkronisti suorituksen aikana vai ei-synkronisti. Ja sitten tuo tutkimuksen laatu, oliko tutkimus niin kuin arvioitu heikoksi, kohtalaiseksi, hyväksi, ja oliko tutkimus toteutettu laboratorio- vai kenttäolosuhteissa. Tuloksissa siinä näkyy tuo effect size G
Eli yleisesti ottaen semmoinen pieni, tämähän on muistaakseni, nyt en muista ulkoa meneekö oikein, mutta tässä efektissä olisi ollut 0,2, 0,5 ja 0,8 ne pieni kohtalainen suuri vaikuttavuus. Ja siinä nyt eniten noihin tunteisiinhan se niin kuin liittyy tuo musiikin käyttö, mutta sitten myös suorituskykyyn, koettuun rasitukseen ja hapenkulutukseen. Ja tuo Wu tuolla kertoo, että oliko ne tulokset niin kuin heterogeenisia vai yhdenmukaisia. Ja mitä isompi lukema, niin sitä heterogeenisempää tavallaan se tutkimustulos oli siinä ja mitä pienempi niistä vähemmän. Sitten oliko näiden tulosten välillä eroavaisuuksia ja minkä tulosten välillä oli eroavaisuuksia noiden alakategorioiden tunne, syke, suorituskyky, koettu kuormitus ja hapenkulutus. Ja tuossa noita jatkoanalyysejä, eli semmoinen yleisefekti oli tilastollisesti merkitsevä sitten tuolla, että onko kysymys liikunnasta vai urheilusta, niin siinä tuli ero, että liikunnassa oli pikkusen enemmän niitä kuin urheilussa niitä vaikutuksia. Ja sitten tuossa musiikin tempossa löytyi tilastollinen, eli onko nopeata vai hidasta musiikkia, niin sillä on niin merkitystä noihin tuloksiin, miten musiikki vaikuttaa. Ja sitten noita pohdiskeluja noista, että mitä tässä esitettiin, niin oli tosiaan, että musiikista hyötyä 4-5 tarkastelusta tulosmuuttujasta, eli tunteessa, suorituskyvyssä, subjektiivisessa kuormitusarviossa ja hapeuttokyvyssä, ja sitten ei ollut sykkeessä. Vaikutukset oli pieniä, mutta tilastollisesti merkitseviä. Oli tämä iso kuva. No, pohdiskeluja sitä tunnepuolesta. Se lähtökohta, että siis, jos saadaan sitä positiivista tunnetta ja nautinnollisuutta lisättyä siihen liikuntaan, niin tietysti motivaatio liikuntaan ja urheiluun kuvittelisi kasvavan, niin sillä tavalla saataisiin sitä musiikkia hyödynnettyä myös niin kuin ei pelkästään urheilussa, vaan tietysti myös tämmöisessä koko kansan liikuttamisessa. Mutta se, mikä niin näissä kaikissa yleensä on, että mitä pitäisi ja miten pitäisi tehdä, niin se nyt ei kovin selvää ole. Että ei tästä semmoista niin kuin selkeää guidelinea pysty antamaan, että käytän näin. Niin se niin kuin on vielä lisää tutkimusta tarvitaan. Ja ylipäätään tämä tämmöinen emotion kaappaaminen juuri tämän niin kuin motivaation ja hyvän olon lisäämiseksi liikuntaan, niin tämä oli niin kuin se yksi sellainen, mitä he toivat esille tässä. Ja erityisesti koettu tämmöisen hedonisen periaatteen mukaisesti, kun yksilöt pyrkivät yleensä maksimoimaan mielihyvää ja minimoimaan kipua, niin silloin tarkoituksena musiikin kannalta saattaisi olla parempi, että nimenomaan se nautinnon edistäminen sen sijaan, että painotetaan niitä fysiologisia seikkoja. Vaikka tulokset ei niin tämän tilastollisesti eronneet tämä, että valittiinko se musiikki sillä itse vai oliko se jonkun muun valitsemaa, niin silti on myös tämmöisiä niin kuin yksittäisiä tutkimuksia, että tämä omavalintainen omien mieltymyksen mukaan valittu musiikki saattaisi olla niin kuin pikkusen parempaa, tai että se on kuitenkin harkitsemisen arvoinen, että millä tavalla sitä pitäisi, ja ehkä myös semmoisen niin kuin tutkimisen arvoinen, että miten sitä kannattaisi hyödyntää. Pohdiskeluja edelleen tästä musiikista ja fysiologisista toiminnoista. Edelleen musiikilla voi olla pieni, mutta merkittävä vaikutus hapen käyttöön, että tämmöisiä, että verenvirtaus lisääntyy 26% kuunnellessa miellyttävää musiikkia, mutta vähenee 6%, kun kuuntelee ahdistavan musiikin jälkeen. Eli myös tänne fysiologiapuolelle sillä saattaa olla ihan tämmöisiä, ja nämä ovat lääketieteellisten tutkimusten kanssa niin tosiaan yhdenmukaisia, niin ihan tämmöisiä niin positiivisia vaikutuksia, joita olettaisin, että urheilussa ei nyt ole ihan viimeisen päälle vielä mitenkään systemaattisesti pyritty viemään sinne tai kokeilemaan. Ja kun se on siihen hapenkulutukseen ja verenkiertoon, niin myös samalla tavalla myös taloudellisuuteen sillä on pieni positiivinen merkitys. Esimerkiksi kun lähdetään juoksemaan musiikin tahtiin, niin se niin kuin muuttaa askellusta ja muuttaa sitä niin kuin sulavammaksi, vähemmän tämmöisiä mikrosäätöjä, joka johtaa vähän niin kuin parempaan taloudellisuuteen.
vaikutukset voi olla pieniä, mutta sitten kun otetaan loogisesti tämmöisiä pitkäkestoisia rytmisiä lajeja, niin kuin juoksupyöräily, uinti, niin sittenhän se tietysti kumuloituu, jos se on pienikin, niin sitten se loppuvaikutus voi olla ihan kuitenkin tuloksen kannalta merkittävä. Se pitää muistaa, että nämä VO-maksiin, kun nämä oli pieniä ja erityisesti jos mennään sinne korkeaintensiteettisiin suorituksiin, niin monet näistä tehdään laboratorio-olosuhteissa näistä testeistä, ja jos siellä ruvetaan sitten hapeuttoa mittaamaan, niin sehän on luonnollisesti ylimääräinen stressi yleensä ihmisille, erityisesti jos ei ole tehnyt näitä hapeoton mittauksia, kun laitetaan maski päähän, niin se saattaa myös niin kuin vaikeuttaa tämän asian tutkimista. No sykkeeseen ei ollut yleisesti ottaen niin kuin semmoista selkeää tulosta, mutta toki sielläkin on sitten näitä yksittäisiä tuloksia, jotka ovat myös siihen sykkeeseen antaneet pientä vaikutusta musiikin manipuloinnilla. Koettuun kuormitukseen selittyy tietysti se että tunnetaan vähän matalampana se kuormitus fyysisessä, jos kuuntelee musiikkia, että sitä tietysti vie huomioon pois sieltä epämiellyttävän väsymyksen tunteesta osittain. Se on yksi varmasti semmoinen tekijä. Siellä korkeammalla intensiteetillä niin se tosiaan se fysiologinen kovempi kuormitus saattaa sitten sitä signaalia, musiikin tuomaa etusignaalia vähentää. Mutta sitten taas jos olet tämmöinen huippusuorittaja, huippu-urheilija, niin sitten se taas niin kun tulee, että ei se fysiologinen vaste ehkä olekaan niin suuri, koska siihen on tottunut taas enemmän. Niin sitten taas se musiikki voi tuoda siihen niin parempaa. Että tuntee, että pääsee helpommalla ja mukavammalla. Toisaalta sitten on myös näin, että jos se musiikki tuo lisää siihen suorituskykyyn pikkusen lisää, niin tunnetaan se myös sitten objektiivisesti niin kuin edelleen yhtä pahalta, koska se suoritustaso on noussut pikkusen, niin tokihan se sitten taas tuntuu vähän pahammalta, että se toki tulee tätä kautta myös tätä efektiä. Mutta se ehkä se urheilun kannalta just tuo seikka, että musiikki on ollut pääosin tehotonta vähentämään koettua rasitusta, kun suoritus menee sinne korkealle suoritustasolla. Eli silloinhan tämä ohjaa enemmän sinne aerobia puolen harjoituksiin, niin sinne sillä voisi olla semmoinen niin kuin selkeämpi yhteys. Sitten siinä on vielä tämä yksilöllisyys otettava huomioon, että nämä ihmiset, joilla on taipumus tämmöiseen yhdistää musiikkitehtävän vaatimuksiin, siihen liikkeen tahtiin, ehkä etsiä inspiraation sanotuksilla, niin niille sitä niin kuin tavallaan yleensä on enemmän hyötyä sitä musiikin kuuntelusta, ja toisaalta sitten tämän revion mukaan huippu-urheilijat ovat useammin tämän tyyppisiä ihmisiä, jotka assosioivat tätä musiikkia liikkeeseen. Joten siinä mielessä huippu-urheilijat ovat ihan potentiaalinen ryhmä hyödyntämään tätä musiikkia urheilussa. Sitten ei löytynyt suoranaisia syitä ehdottaa kyllä, että kuka valitsee musiikin tai soitettavan musiikin tempon, että sillä olisi suora yhteys siihen koettuun rasitukseen, mutta tähän on tosiaan vähän poikkeavia tuloksia olemassa. Suorituskyvystä edelleen musiikilla on hyödyllinen vaikutus ja keskivirhe on pieni, jotta se viittaa, että havainto on vähän niin kuin keskivertoon luotettavampi sitten, että se suorituskykyyn tulee positiivista. Se on suurempi vaikutus näille liikkujille liikuntasuoritukselle, eli matalan intensiteetin suorituksella urheilusuorituksessa, mikä saattaa tietysti myös johtua siitä, että urheilu sisältää tämmöisiä vakiintuneita liikemalleja, yhteistoiminnallisesti tehtäviä avoimia ympäristöjä, jotka ovat jo niin kuin tavallaan tutkimuksellisesti vähän hankalampia kuin se liikkujille tehty laboratoriotutkimus. Ja nopeatempoinen musiikki tuotti vahvemman hyödyn kuin hidas tai keskitempoinen tässä suorituskyvyssä. Eli säänteisi aktivoi, niin kuin tuolla aikaisemmin oli, niin myös sitä fysiologisia järjestelmiä. Noita muuta suorituskykyyn esille tuotuja asioita tässä reviewssa oli, että tämä 120 biittiä minuutissa näyttää olevan sellainen luontainen raja-arvo sinällään, että se on tuommoisen terveen aikuisen 2 kertaa leposyke suurin piirtein. Se on luonnollinen kävelytaajuus ja semmoinen tempo, jos ruvetaan naputtamaan jotain. Ja DJ:t houkuttelevat ihmiset tanssilattialle tällä tempolla. Saavat yleensä, että tämä on aika semmoinen niin kuin, ilmeisesti ihan selkeä löydös, että tämä saa ihmiset mukaan.
En tiedä, tekevätkö DJt sitä tietoisesti tämän tutkimuksen perusteella, vaan luulen, että eiköhän tämä ole ihan tullut evoluution. No sitten ennen synkronisti, ei-synkronisti välillä ei nyt niin kuin tilastollisesti ole eroja. Valtaosassa näistä urheilututkimuksista sitä oli käytetty ennen sitä musiikkia. Ja silloinkin edelleen se kaikissa näissä tulee pitkälti se lopputulos, että hyöty on pieni, mutta se voi olla ratkaiseva. No tämä, että tämän synkronisen ja asynkronisen musiikin suhteen ei ollut niin kuin löydetty tilastollista niin kuin eroavaisuutta, ne on niin kuin aikaisempiin odotusarvoihin niin kuin ristiriitainen tulos, että yleisesti on ajateltu niin, että se musiikkiin synkronoitu liikunta olisi parempi niin kuin nostamaan suorituskykyä kuin tämmöinen, että sitä ei ole synkronissa, mutta tässäkin mainittiin, että aika vähän on näitä tutkimuksia loppupeleissä olemassa, että vielä on, nämä ovat niin sanottuja ehdottavia tuloksia, että vielä vahvistuksia tarvittaisiin ja tietysti asetelmien suuri kirjo on vielä mahdollista. Kuka valitsi musiikin, niin ei niin kuin tämmöisellä review-tasolla vaikuttanut siihen suorituskykyhyötyihin, mikä on tietysti teoreettisesti hyvä tulos, että silloin ei tarvitse yksittäisen osallistujan musiikkimieltymystä välttämättä niin paljon ajatella, vaan valmentaja tai tehtävän mukaan voidaan valita sitä musiikkia. Tutkimuksen laatu ei erotellut tutkimuksen löydökset. Oliko yhtään tämän mukaan niin kuin hyvälaatuista tutkimusta ei ollut tehty, että nämä oli kaikki korkeintaan kohtalaisia nämä musiikkitutkimukset niin kuin tutkimuskategoriallisesti. Otetaan kaikki, mitä tutkimukseen liittyy. Myöskään tekopaikalla nyt ei niin kuin tilastollisesti ole niin merkittävää eroa, että tehtiinkö laboratorio- vai kenttätestissä niin näihin eri muuttujien välisiin eroihin. Soveltamisesta käytäntöön. Niitä tuosta oikeastaan tuli tuossa aika pitkälle tuossa, että juuri nämä tunneasiat ja koettu kuormitus on niitä mitä kautta sitä voi lähteä. Ja ehkä myös tämmöiset interventiot voivat olla arvokkaita henkilöille pitkien passiivisten jaksojen jälkeen, jolloin niin palataan liikuntaan ja se ehkä tuntuu huonommalta. Niin on vähän mahdollisesti myös niin kipuja ehkä, jos on ollut loukkaantunut, niin se voisi niin siellä puolella olla toivat tämmöisen ajatuksen. Ja sitten sitä ajoittamista, että miten sitä ajoitettaisiin siellä ehkä jonkun harjoituksen itse sisällään, että sitä voitaisiin vasta esimerkiksi sitten, kun laitetaan harjoituksen lopulle ja alkaa olla vähän vaikeampaa, niin siellä voitaisiin niin sitten sinne tuoda täsmäiskuna sitä musiikkia. Tai tietysti jos pystytään yksilöimään, niin ihan sen harjoituksen sisällä missä vaiheessa tahansa, että ei niin, että sitä käytetään koko ajan, vaan sitä käytetään siellä, missä se vaikutus olisi paras mahdollinen. Tuosta käytännön soveltamisesta tuottiin esiin myös, että sitä opettelua pitäisi mahdollisesti myös tehdä, että monesti jotkut musiikin otettu täällä nyt esimerkiksi tämä hip-hop, jossa tämmöinen polyrytmisyys on, että jos tämmöistä niin kuin harjoitellaan, niin se voi olla myös hyvin hankalaa niin kuin löytää se rytmi, jos sitä ei, että se vaan lyödään niin kuin sinne yhtäkkiä sisään ja sitten odotetaan, että sitä pystytään toteuttamaan. Niin tämäkin saattaa vaatia sitä omaa harjoittelua ja totuttelua, että siitä saadaan sitä hyötyä irti. Muita näitä käytännön soveltamisen kohteita on tämä tietysti, että voidaan niin kun porukalla tehdään asioita, niin se voi tietysti luoda tätä yhtenäisyyttä ja sitä ryhmädynamiikan lisäämisessä käyttää hyödyksi tämmöistä efektiä. Ja tietysti helppo sisällyttää tämmöisiin venyttelyihin, kuntopiireihin, loppuverittelyihin, mitä tehdään yhdessä, niin sinne sitä on aika helppo sisällyttää musiikkia ja lähteä kokeilemaan, jos se tämmöinen kiinnostaa. Sitten tähän itsensä valitsemaan, että pitääkö itse valita vai toisen valita sitä musiikkia, niin siitä tietysti lähtö tuolla taustalla on ainakin tuo, että ei myöskään välttämättä aina tiedetä, että jotkut osaavat valita ja jotkut eivät osaa valita oikeaa musiikkia. Eihän siihen suoranaista ohjausta yleensä ole, että jos otetaan vaan, että otan mielimusiikki, niin sopiiko se siihen tehtävään ja tilanteeseen, että onko se semmoista parasta, niin tätähän ei tietenkään ole varmastikaan hirveästi tehty ja sitten kun tehdään tämmöistä itse valittua musiikkia, niin sitten tietysti tämmöistä tutkimusta, että ne niin kuin ohjaa tämä tutkimusasetelma helposti tutkimustulosta tiettyyn suuntaan, että sitä halutaankin uskoa johonkin sekä
ehkä se tekijä itse haluaa, että myös se, joka ehkä tutkijana asettaa sinne, niin hänellä on joku arvo ja saattaa siinä tutkimuksessa tehdä tämmöistä tutkimuksellista virhettä. No yhteenveto ja käytännön soveltamista vielä, että tietysti ehkä se yksi asia, että tämä pitäisi nivoa kokonaisuutta, jos musiikkia lähdetään, että se on osa kokonaisuutta, ei se ei ole yksi, että se voi tehostaa niitä muita, niitä oikeasti totta kai urheilussa ne muut jutut, siellä ne fysiologiset jutut saattaa olla taidolliset jutut, ne pääpihvi, mutta tämä saattaa olla niitä tukeva kokonaisuus, se pitäisi osata siihen kokonaisuuteen lisätä, niin sen nyt voi tuosta listasta ehkä nostaa esille. Ja reviewn rajoituksia oli tosiaan, että tutkimusta oli ehkä semmoinen, minkä mä tuohon nostin, niin oli, että ne oli kulkentaan laadultaan kohtalaisia, että ei tämä ole kovin helppo asia tutkia. Tulevaisuuden näkyviä, niin ehkä myös se tulevaisuuden isoin näkymä tästä ei ole tosiaan hirveästi tutkistu, mutta sitten myös tämä, että teknologia kehittyy koko ajan, joka mahdollistaa varmasti niin kuin uudenlaisten käyttötapojen ja tutkimusten mahdollisuuden tämän musiikin hyödyntämisestä. Tulevaisuudessa tietysti tuolla urheilun puolella nostetaan just tämä aika paljon sen liikkeen taloudellisuuteen nimenomaan viitattiin, niin siinä tietysti ainakin niin kuin tutkimuspuolella niin juuri tämä yhdistäminen näihin fysiologisiin hengityskaasu- ja biomekaniisiin liikeanalyyseihin niin voisi olla ihan mielenkiintoinen lähtökohta ja ehkä nyt kun täällä kihulaisena puhuu, niin meidän talossa semmoinen ihan potentiaalinen lähtökohta tutkimuskin työnne. Sitä, mitä tässä itse reviewssa ei tuotu ollenkaan, niin oli tätä musiikin vaikutusta tämmöisten taitoharjoitteluun, jonka mä itse nostaisin kyllä hyvin vahvasti, koska jos se menee siihen liikkeen rytmiin, se liikkeen tekeminen niin kuin musiikin rytmiin, niin jotenkin tuntuisi, että se taitoharjoittelussa olisi nimenomaan semmoinen niin kuin mahdollisuus. Tästä on itse käyttänyt sitä esimerkkiä, että joskus tämmöistä samba-futista käytettiin, jossa pyrittiin sitä futisharjoittelua, tämmöistä taitoharjoittelua tekemään samba-musiikin tahtiin, ja kyllä se minun mielestä näytti ihan järkevältä ajatukselta. Suomalainen ei ollut ainakaan kovin näppärä verrattuna, kun oli olemassa brasilialainen video ja oli olemassa suomalaisen juniorin video, niin siinä oli hyvin huomattava ero tässä tämmöisessä liikkeen sujuvuudessa. Ja se oli ihan sitten taitoliike itse lajin kannalta. No, artikkelit ja lähteet löytyy tuosta on Open Access käsittääkseni, koska kotoa sen sain aukastua ilman mitään tunnuksia, niin kuka haluaa, niin sieltä voi enemmän. Ja kiitoksia ja Elvis has left the building.